Tässä oli Arvi Lehto vuodesta 1978 vuoteen 2009. Oli aikaisemmassa töissä herännyt haave siitä, että saisi tämmöisen oman paikan ja vieläpä, että jos saisi tämmöisen vanhan patinoituneen kivijalkaliikkeen hallintansa. Ja tämän edeltäjän kanssa niin kuin synkkasi niin hyvin, että tuntui, että oltiin ihan samoilla linjoilla. Hän halusi, että työ jatkuu ja minä halusin jatkaa hänen työtään. Mulla on eri vuosikymmeniltä laseja ihan alkaen sieltä semmoisista nenälle ripustettavista pince-nez-laseista, monokkeleista, lorneteista, alkaen kissalaseihin ja sitten mennään sinne Buddy Holly-osastolle myöskin ja 70-luvun kekkoset on hyvin edustettuna ja 80-luvun pömpöisit kultakimalteet on kanssa täällä. Täältä tullaan nimenomaan hakemaan jonkun tietyn tyylistä lasia. Eli jos on mielessä on nähnyt vaikka jonkun leffan, missä on jotkut hienot lasit, niin voidaan näyttää ihan kuvareferenssinä, onko ja saatan tunnistaa sitten mallin. Ja jos ei nyt ihan juuri sitä mallia ole hyllyssä, niin varmasti löytyy niin kuin vastaavanlainen. Voi olla, että löytyy samalta aikakaudeltakin jopa. Mulla on oma työpaja tässä ja teen kaikki linssihionnat, korjaustyöt, linssivärjäykset. Nykytyyliin se laitetaan se kehys niin kuin linjaston toiseen päähän sisään ja sitten robotti lukee sen ja tekee oikeanlaiset linssit ja sitten oikeastaan hiojan tehtävänä on vaan sitten laittaa ne valmiit linssit paikalleen. Mutta tässä taas se tehdään perinteisellä kaaviolevymenetelmällä, eli leikataan oikeanlainen kaaviolevy, joka sovitetaan kehykseen. Ja käytetään toki semmoista vanhanaikaista hionta-automaattia, joka kopioi sen kaaviolevyn mallin ja mitat, mitkä on siihen asennettu. Ja sitten se loppu sitten hiotaan semmoisella käsitahkolla vielä viimeistellään. Niin sen etuna on se, että siitä saadaan just eikä melkein, koska siihen pääsee itse vaikuttamaan täysin. Niin sekä hyvässä että huonossa, mutta sitten kun sitä on tässä joku sen vuoden tehnyt, niin kyllä se voisi sanoa, että alkanut sujumaan. Värjäys on semmoinen kadonnut taiteenlaji, että sitä ei liikkeet enää tee itse monestakaan syystä. Ensinnäkin se on hyvin aikaa vievää ja vaikeaa ja se tosiaan voi mennä helposti pieleen. Et sitten jos siihen käyttää hirveästi aikaa ja se menee pieleen ja joutuu tilaamaan uudet linssit ja asiakas joutuu odottamaan ja omaa työaikaa menee hukkaan, niin se ei ole niin kuin hirveän tuottavaa työtä, mutta se on palkitsevaa sikäli, että se on kivaa puuhaa, saa sellaisia värejä kuin haluaa, mitä ei saa tehtaalta tilatessakaan ihan suoraan toiveiden mukaan, että kun se alkaa sitten sujumaan sekin, jos asiakkaalla on joku villimpi väri-idea, niin se saadaan sitten tehtyä. Eli myöskin pyritään siihen, että pidetään yllä ja jopa palautetaan jo kadonneita menetelmiä käyttöön. Niin se on tämmöinen, tavallaan sillä kunnioitetaan tätä edeltäjän työtä ja myöskin tämän alan perinteitä, mitkä on sitten kovasti katoamaan päin ja moni on sitten jo kadonnut. Eli nykyään optikoille ei opeteta tämmöisiä hommia enää, vaan on erikseen hiojat, mitkä on siellä keskuspajoilla. Ja optikon tehtävä on oikeastaan vaan sitten istua tuolla näöntarkastuksessa ja sitten on vielä myyjät erikseen. Mutta tässä nämä kaikki yhdistyvät. No, silmälaseja ja aurinkolaseja myöskin keräillään ja se ei ole mikään kauhean iso se skene siinä, mutta sitäkin tiiviimpi ja Suomessa ei ole kuin ihan sanotaan alle 10 semmoista aktiivista tai mitä minun tietoon on tullut, ellei joku sitten keräilee omassa yksinäisyydessään. Keräilijäthän tekee tämmöisiä, niin kuin puhutaan kaivauksista, eli ihan tämmöisiä pitkään toimineita liikkeitä, missä tavallaan ihan kuluttajatkin voi käydä tekemässä tämmöisiä kaivauksia, mutta optikkona mulla on sitten semmoinen tietysti etulyöntiasema, että mä pääsen käsiksi semmoisiin, mihin kuluttajat ei pääse, esimerkiksi tämmöisten niin kuin tukkuliikkeiden varastoihin ja muualle. Siinä mielessä niin kuin moni keräilijä voisi pitää mun asemaa niin kuin epäreiluna, mutta mulla on vähän niin kuin kaksi persoonaa tässä, että on tämä optikon ja myyjän persoona ja myöskin tuotteet ja sitten on se ihan toinen maailma, se oma maailma, mitä mä en ikipäivänä edes kuvittelisin myyväni, vaan pidän hamaan ikuisuuteen asti itselläni.
mitä taas sitten optikkopiireissä ihmetellään, että eihän tavaraa voi rakastua, mutta no ei niin, mutta keräily on ihan asia erikseen. Ja vain keräilijä ymmärtää toista keräilijää. Niinhän se aina on. Täällä kävi muun muassa sitten minua moikkaamassa yksi saksalainen keräilijä, joka kerää vain Casal-merkkisiä laseja. Tässä on taas tämmöinen niin kuin merkkiin keskittynyt palvonta. Ja hän tuli sitten ihailemaan minun Casal-kokoelmaani. Väitti, että olisi tullut muutenkin käymään Helsingissä, mutta mä vähän epäilen, että se oli painava syy, koska hän kuitenkin vietti täällä minun seuranani pari päivää. Niin meillä oli oikein hauskaa. No niin, tässä on tämmöiset Casalin kuuluisat lasit, mallinumero 951, mikä on tietysti tärkeää aina tässä keräilykulttuurissa tietää tarkat mallinumerot. Ja herra Kari Zallonin suunnittelema tämmöinen autokotelo, mikä laitetaan siihen kojelautaan näin. Ja sitten aukeaa tälleen hienosti, näyttävästi, kuten asiaan kuuluu. Näin. Tähän on nyt saatavissa tavallisetkin aisat. Tällä hetkellä tässä on tennis strap kiinni. Ja erittäin käytännöllinen lasi myöskin otsalla. Ja todella toimiva. Sitä voi pitää Björn Borg-tyyliin tälleen niin kuin hikinauhan tavoin. Ja tämä toimii yhtä hyvin laskettelurinteessä kuin tennis- tai koriskentällä. Että aivan nerokas. Ja voimakkuudet menee loistavasti. Tosin kun tämän päivän tämmöisiin kaarevin kasvoja myötäileviin laseihin, niin niihin on vaikea saada vahvuuksia, mutta tämä on niin kuin, jos ajattelee designer-laseja yleensä ja sitä mielikuvaa, mikä on niin kuin hienosta lasidesignista, niin monesti se vähän ampuu yli ja nimenomaan linssien osalta, mutta tämä on niin kuin optikon näkökulmasta erittäin järkevä, koska tämä profiili on kuitenkin aika suora, eikä tämä linssien osuus varsinaisesti ole niin iso. Eli tähän on vielä järkevää asentaa linssit omilla vahvuuksilla. Niin. Nämä on tämmöisiä niin kuin unohdettuja designin nerouksia. Ja sitten siinä on tämmöinen klipsisysteemi ja samalla tyylillä siihen vaihdetaan sitten tavalliset aisat kiinni. Noin. Tämä on kätevän näköistä, kun asettelee tälleen hienosti sitä ja sitten se vähän jumii jotenkin. Noin. Mutta hienon näköinen se on. Casal liitetään usein niin kuin New Yorkin katukulttuuriin ja nimenomaan tämmöiseen niin kuin alkuajan breakdance-kulttuuriin. Et silloin niin kuin käytettiin Casalin laseja niin kuin niillä esittelylinsseillä, missä lukee se Casal siinä. Eli niitä ei kuulunutkaan vaihtaa pois. Et yleensä kun optikko tekee asiakkaalle linssit, niin se heittää ne esittelylinssit roskikseen, mutta tämmöinen Casal-fanaatikko, niin hän käyttää niitä Casalin laseja niillä esittelylinsseillä nimenomaan. Ja se on aivan niin kuin oma kulttuurinsa, mitä ei optikon tarvitse yrittääkään ymmärtää. Joten pitkään kyseistä lasimerkkiä keräilleenä, niin ymmärrän sen, mutta itse en käytä niitä sillä tavalla, että optikon täytyy kuitenkin käyttää aina semmoisia niin kuin hifilinssejä. Tavaraa on paljon, että mulla on tässä myymälässä ehkä noin 10% laseista, mitä mä omistan kerralla esillä. Että varasto on aika iso ja sitten kun asiakkaat oikein innostuu penkomaan täällä, niin se on hyvin erinäköistä tavaran etsintää kuin optikolla yleensä, kun otetaan niin kuin yksi kehys ja laitetaan päähän ja ihaillaan, vaan tässä voi olla sillä tavalla, että mä haen noita laatikoita ja kaadetaan niitä tähän lattialle isoksi keoksi ja sitten optikko ja asiakkaat on polvillaan täällä ja selaa sitä kasaa ja sitten pakataan ne ja haetaan uusia ja asiakas käy välillä syömässä ja tulee sitten takaisin ja
Ja sitten, no tuossa oli muutama hyvä, mä tuun huomenna uudestaan ja sitten jatkuu taas. Ja se vaatii kyllä optikoltakin aikamoista kärsivällisyyttä, mutta se on se yksi syy, miksi mä oon tässä. Että kun mä oon itse tämmönen lasifanaatikko ja ymmärrän täysin semmoisia asiakkaita, koska olen itsekin semmoinen, niin vaikka tässä ei ole kirpputoritoiminnasta kysymys, mutta hyvin pitkälti niin kuin semmoiset ihmiset, ketkä tykkää siitä semmoisesta kirpputorin ideasta, että saa itse löytää ja saa itse päättää, mikä on hienoa. Ja niinhän muotikin kehittyy. Et silloin kun ihmiset tavallaan itse kekseliästi käyttää ikään kuin, voisi sanoa jopa väärin. Esimerkiksi vanhoissa kehyksissä me ei tiedetä täysin tarkkaan, että onko joku kehys vaikka naisten vai miesten alun perin, minkä ikäisille se on tarkoitettu. Et joskus kun näkee mainoskuvia jostain, minkä on vuosia tuntenut jonkun kehyksen, niin voi yllättyä, että mä oon aina luullut, että tämä on naisten kehys, mutta tämä onkin miesten mallistosta ollut. Niin aina joka päivä saa yllättyä, kun asiakkaat itse kekseliästi niin kun keksivät käyttää niin kun eri tavalla kuin olin itse ajatellut. Tämä tila on pysynyt oikeastaan ennallaan. Tämä oli jo minun tietääkseni tämän näköinen jo ennen, kun tähän tuli optikkoliike. Eli tätä ennen tässä on ollut kampaamo 70-luvun alussa. Tänne on esimerkiksi tämmöiset kattorakennelmat ja nämä lentoon lähtevät loisteputket niin tehty silloin. Ja mä oon niiden kanssa oppinut elämään, vaikka mä halusin ne purkaa silloin, kun mä tulin taloon. Ja on tässä ollut yhtä sun toista mielessä, mutta mä oon tosi tyytyväinen, että mä en ole vieläkään tehnyt mitään. Että sitä ei ole tekemällä tehty jonkunnäköiseksi, vaan että se historia saa näkyä. Tämmöinen paikka tietysti saa uudistua, mutta hyvin hienovaraisesti. Että ihmiset ei niinkään halua, että tämmöinen paikka uudistuu. Ei ne tosin ole sitä vastaankaan, mutta nimenomaan hakee kivijalkaliikkeestä semmoista autenttisuutta, missä ei olla uudistuttu uudistumisen pakosta. Jos mä oon niin kuin tässä se, joka tekee kaiken, ja nyt jos mä lähtisin uudistumaan ja palkkaisin tänne 1 tai 2 tai 3 ihmistä tekemään niitä mun hommia, mitä mä teen nyt, niin mitä mä sitten tekisin? Mä olisin hallinnoitsija, jossa mä koen olevani erittäin huono. Mä olisin varmasti niin kuin huono pomo, ja mun täytyisi sitten sen lisäksi palkata vielä se joku tuohon hallintoon. Ja eihän mulla ole sitten enää mitään virkaa tässä. Vaan melkein päinvastoin, että mä palkkaisin ikään kuin itselleni pomon ja jatkaisin näitä hommia tässä näin, koska tämä on se, minkä mä osaan ja mistä mä tykkään, miksi mä oon tässä. Kilpailu on ainoa sana, mitä tässä alassa kuulee puhuttavan, että miten pieni liike pärjää, kun alalla on kova kilpailu, että isojen ketjujen puristuksissa. Mutta mä näen sen tilanteen ihan päinvastoin, että se on vain ainoastaan hyvä, koska isot ketjut käy keskenään kilpaa. Vaikka minäkin olen samalla alalla, mutta en minä koe kilpailevani isojen ketjujen kanssa. Vaan päinvastoin minulle aukeaa markkinarako, koska ihmisille tulee ähky ja kyllästyminen siihen kilpailutilanteeseen. Ja silloin se avaa uudet markkinat. Oi, olisi paketti. No niin, kiitos. No niin. Joo. Sukunimi? Piipponen. Etunimi? Matti. Siihen on kirjoitus. Kiitos. Kiitoksia, hyvää viikonloppua. Kiitos, samoin. Odotettu paketti. Luulen, että täällä taitaa olla sellaista tavaraa, mistä äsken puhuttiinkin. Saako tän rikkomatta auki? Kyllä se lähtee tästä näin. Jaha. Tämä onkin kiinnostavaa. No niin. Taitaa olla viikonloppu pelastettu.